No niin. Taas olis luvas harvennusta. Harvennusta ja saatiin kun saatiinkin työmaa sit taas edellisen jälkeen. Vaikkakin kädestä suuhun mennään, niin sitten joku mesta näyttää löytyvä aina. Katsotaan niin kuin kauan. Vähän niin kuin näytti, että talvi olisi tän tullut, mutta ei se tuo. Eipä se sit montaa päivää kestänyt, ettei se ei se tänne vaikuta se muutama päivä pakkasjakso. Kyllä se täältä tarttisi tuolla muutama viikko sitä 10-15 astetta, että se jotain vaikuttaisi. Tietysti tiepohjiin se nyt jonkin verran vaikutti. Puuautot nyt saa jostain paikoista ehkä vähän helpommin sit, ettei tiet hajoa. Jos ne koittais olla näissä tulevissa videoissa, ne ei kiroilisi ihan niin paljon kuin siitä oli joku laittanut, ei kannata ehkä ihan niin kauheasti kiroilla. Se tulee vähän niin kuin vahingossa, kun se on tullakseen, ettei päästä paljon. Ei ole tarkoituksenmukaista kauheasti nyt aina kiroilla. Koitetaan jos. Varmaan enemmän haittaa tää porimurre. Murre kuin kiroilu ainakin ehkä jotakin. Koitetaan. Joo, tosiaan. Pääsääntöisesti mäntyharvennus on kiveä ja suopohjaa ja vähän kaikkea. Koitetaan nyt mahdollisimman hyvin saada pohja kestämään. Tavaraa tulee nyt siinä mielessä ainakin hyvin, että saa tuohon pohjalla ajouralle sit sitä tavaraa, ettei nyt ainakaan sit sen puolesta toi pitäisi jäädä kiinni. Tää on raivattu ihan kohtuu hyvin. Kyllä tää nyt jotain tikkuina näyttää oleva siellä sun täällä, mistä ei ainespuuta tullut, mutta niin se nyt on. Se nyt on sit taas enää. No siitäkään ei tullut esimerkiksi. Saatana. Oho, nyt tuli heti kirosana. Vedänpä heti puheeni takaisin. Mutta koitetaan. Vähän antaa valoa toi lumi. Lumi, vaikka se nyt muutama päivä sisällä poistut sulaakin tätä tahtia, että jos ne 3-4 astetta ulkon lämmin, niin se nyt siinä kauaa pysyy, mutta nautitaan nyt tästäkin vähästä sitten. Kesää odotellessa ei tarvi valoja käyttää, kun on niin valoisaa muutenkin.
joku, että jos vaihtais koura, jos paljon näitä pienempiä mettiä on, niin vaihtais pykälä pienempää kouraa. Ei näitä nyt täällä 12 teiskaan niin paljon pitäis olla, sitä nyt en sit tiedä mitä tulevaisuus tuo tullessaan, kannattaako. Oho, taas tuli. On se nyt vaikea pitää se kielikurissa. Niin, mitäköhän mä nyt oli taas mahtumassa. Kannattaako sitä näin niin sanotusti isoa konetta pitää, jos tää on trendi, että avohakkuuta. Katoava luonnonvara, että niitä ei saa enää pian tehdä, mutta toivotaan, että mettoomistajat saa sitten päättää, mitä niillä mettillä tehdään. Jossain vaiheessa kuitenkin avohakkuu nyt vaan on ainoa järkevä vaihtoehto. Kyllä niin huono puu, ettei tuota pitää. Jo sähkölinja menee tuossa vieressä, vaikka se nyt on isot linjat, ettei enää pienet puut nyt sinne syletyn, mutta ei nyt oikeaan luonto silti peräksi kaataa sen sinne päin, vaikka pienet sinne yletykään. Tää on vähän tää harvennusten teko, kun tätä kiveä tulee aina pikkusen vastaan jostain. Tohonkin tarvii, jos siihen sais revittyä kantoines päivines muutama kannon, niin ei se sit niin kauheasti repis noit renkaa kylkiin ja ei kallisteli sit ihan niin paljon. Jos kesää mennä, sit vähän piristyis tää metsäpuoli, kun ei tää nyt kelpa, niin kuin sanoin. Mä lautan mua alamittasin. Ja taas tuli kirros. Ei se nyt tarvii laittaa suoratin, että aina kun tulee kirrosana, niin kuuluu piip. Voi olla, että tulis pelkkää piippaa sit jossain pitää. Paikotelle aika harvaa jo valmiiksi tää leinikko, et välillä ei oo paljon mitään ottamista, välillä on tosi paljon. Tuosta kans pois. Pystyy aika paljon tasoittamaan noita pahempia paikkoja noilla kannoilla. Kannoilla siinä on vaan se, että tarvii nyt vähän saada katsottua, ettei sen sit revin niitä pystyy jääviä puitten kylkiä. Päivässä.
siihen kiven kuvaan. Noin. Vähän vaatii leveämpää ajouraa nää kivikko-osuudet. Jos siinä kauhea kapo se tekee, niin se olisi ajokone, kun viimeistään ne puut. Puitte kyljet tempoa auki, ettei siitä suhteessa ole mitään hyötyä näissä pahemmissa kohdissa, vaikka tää nyt mikään paha on, mutta kuitenkin, että turhaa sitä tekee liian kaposa. Se puu on joka tapauksessa menetetty siinä vaiheessa melkein, kun se puu kyljet on auki. Tietysti varmaan pienempi moto voisi olla monessa paikassa viisaampi, mutta näillä mennään. Leveen. Se vaatii joka tapauksessa pienikin ajokone, vaikka se olisi tai pienempi moto. Joka tapauksessa ne ajokoneet sitten loppupeleissä kauhean paljon pienempi se kuorma kyllä karikoitten väliin jo. Tietysti ne kapeampiakin on, mutta niitä ei nyt enää kauheasti niitä pikkukoneet tunnu oleva, kun ei se ole oikein enää taloudellisesti järkevää, mitä pikkukoneet ostaa, kun hinta on kuitenkin sama kuin isolla koneella. En tiedä, onko se sitten. Siinä tarvitsisi taksakehitys tapahtuu siinä mielessä järkevämmin, että pienemmillä koneilla olisi sitten taas paremmat taksat, kun on pienempi kuormatila. Ei se valitettavasti vaan siihenkään suuntaan mene, että kyllä se koneet vaan isonee, se ei ole sitten tietysti meidän kuskien päätösvalla. Mikä se trendi sit on? Ilmeisesti Saksassa on aika paljon pienempiäkin koneita. Siellä on se hinta taksottelu aika lailla erilaista kuin täällä Suomessa. Isolla kohdalla on vaan niin paljon vittumaisempi pyöriteltä. Pyöritellä täällä. Tää nyt on kans välillä täälläkin vähän raivaamista, tää noit pikkukeppejä sit pois tuolta jaloista. Mut sitäpä se nyt on varmaan kautta linja joka paikassa.
nyt on varmaan aika... Ketä näitä nyt kattelee näitä videoita. Kameran kulma on aina sama. Sama, että se on vähän... Tarttis kehitellä varmaan ehkä joku uusi kamerakulma, niin saisi vähän jotain... Vähän muutosta, ettei se nyt olisi aina ihan... Niin yksitoikkoisesti tosta samasta kulmasta. Tarttis sit hommat joku toinen. Joku GoPro-kamera. Niin... On. Seuraavaksi tuleekin sitten taas sua pohjaa. Ei oo paljon sua harvennuksia tarvinnut tämä talven aikaan tehdä. Todennäköisesti voi olla äkkiä, että jos sattuu kuiva kesä olemaan, niin parempi kuin huono talvi. Jos vaan vähänkään sama trendi jatkuu kesäsin. Kesäsin olisi ilmois, mitä nyt on ollut. Niin todennäköisesti. Tiedä tuleeko muuttumaan, että kalustotarvi olisi sellainen, että pehmeältä tarvii saada pois, oli keli sit mikä vaan. Siihenkin tarvitsisi sitten taas tietysti taksa olla sitten taas kohdilla. Sit se on vähän... Se on aika lailla eri hommaa sitten taas pehmeitten koneet tai pehmeitten alueiden tekeminen näillä koneilla. Et siinä vaatii sitten jo paljon etukäteissuunnittelua ja ajouraverkostot ja kaikki tarvii vähän niin kuin miettiä. Vähän niinku alus loppuu ennen kuin kaataa kapulaakaan, ettei tuu niitä jyrkkiä mutkia mihinkään tai mitään sikaaneita. Vähän kun olisi isompia puita vielä, voisi äkkiä tuo sähkölinja tuolla heilahtaa, mutta onhan se nyt ihan jumalattoman korkealle, että eipä se nyt kyllä ihan pienestä kyllä heilahda. En ole vielä yhtään sähkölinjaa katkonut. En ajokoneen, tai no joo. Isäukon aikaa, kun sillä oli ajokone ja moto, niin olisinkohan ollut 12 ikäinen, kun tempasi sähkölinja poikki, että se nyt on ainoa, mutta on saanut kyllä siinä mielessä, oli kyllä hyvä tuuri, että sähkölinja päällä on kyllä käynyt varmaan aika montakin kertaa, mutta ei ole vielä poikki asti mennyt. Mut jossain vaiheessa joka tapauksessa eteen tulee, mutta toivotaan nyt vielä seuraavat 15 vuotta meni. Ei tarvii sähköyhtiö soittaa. Ja sen on huomannut, että ennen kyllä kauhean herkästi enää tuu sähkölinjoja laskemaan, jos olisi tarve sähkölinja vierestä jotain ongelmapuita kaataa, niin kyllä se on sitten metsuri. Metsuri nykyään vaan soitetaan paikalle ja se räknää siellä sitten tilanteet. Ne jätetään sitten vaan pystyyn. Että siirretään niin sanotusti vastuu toisille, ettei ole turhaa itse sitä riskiä kerran
yhtään niistä ongelmapuista ei se enempää kuitenkaan makseta, niin turhaa siitä sit tuhansia euroja riskiäkään ottaa, vaikka vakuutukset on sun muut, oma vastuut sun muut, niin kyllä ne tietysti aina jotain maksaa nekin. Tuossa vanhassa firmassa oli yksi edesmenny motokuski ja oli ihmetellyt, että onpas tää ihme puuhu. Ei oo oksiakaan lainkaan. Se oli sit toi ruvennut syöttämään ja oli kattonut, että oho, kappas, tässähän kulkee sähkö. Tää on näitä kaikkea sattuu tapahtuu. Toivotaan nyt, että tää lähtis tästä mettäala vetämään. Siellä on nyt ihan varmasti niin monia kymmeniä tai varmaan satoja, ellei tuhansia yrittäjiä, ketä nyt on jo loppuvuosi on mennyt, että on varmasti koneet seisonut kuukausitolkulla hallien pihoisia. Lainaeri on varmasti siirrelty monissa tuhansissa yrityksissä, se heijastuu sitten taas tietysti puuautopuoleen heti ja siinä ei puhuta ihan pienistä mittakaavoista, mitä tämä mettäkoneala tai metsäala työllistää. Mut toivotaan nyt, että näin nyt lähtisi tästä rullaamaan, ettei nyt tulisi mitään isoja konkurssiaaltoja. Todennäköisesti ensi syksy viimeistään näyttää, että ne kenellä on kohtalaisen hyvin pankkijutut hoidettu ja on saanut edes vähän talletettua sitä olematonta voittoa, mitä näistä hommista metsäkoneurakoitsijat ja aliurakoitsijat saa, niin. Tietysti nyt on nyt ollut jo niin kauan koneet seisoksissa, että kyllä ne kaikki pienet varat, mitä sieltä on saatu vähänkään jäämään plussaa, niin kyllä ne nyt on jo mennyt tietysti, että se nyt on selvä tapaus. Jollain tavalla se tarttisi saada toi tämä taksapuoli, jos se on 1-3% liikevaihdosta, mitä yrittäjä tekee voittoa, mistä jostain lehdestä mä sillä lailla lueskelin, niin onhan se nyt ihan naurettava voittoprosentti kuitenkin siihen nähden, että mitä kaikki juttuja tässä nyt nykypäivän joutuu, kulut nousee joka suuntaan ihan tolkuttomasti ja mut tulevaisuus on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen kyllä tällä alalla. Onko täällä tulevaisuus? Kui kauan? Ja millä edellytyksellä? Kyllä täälläkin runkoon napsuteltuu poikki saa aika paljon Jori kanssa, että tämäkin kone saa jossain vaiheessa maksua.
kyllä se sanotaan, että hatun nosto kaikille metsäkoneurakoitsijoille, ketä tätä hommaa varmasti helpommallakin elämässä sais rahaa. Ja kuunnelsit kaikkien höpinöitä. Metsät raiskataan ja hiilinielut vaan kasvaa ja puut kaatuu. Ja niin vähän tuntuu tökeröltä, vaikka ne kuitenkin hoidottaa ihmistä metsiä, niin sille ei anna arvoa nähdä ainoastaan tuo pikatien varsilla ne isommat aukot, että siitäkin kun kääntys vähän mettäteen, niin sieltä näkyisi sitten näitä normaaleja harvennusleimikoita. Ja kyllä tuossa on paljon sellaisia avohakkuita tehty, että ellei sitä olisi tehty, niin eipä sieltä sitten enää rahaa kyllä tulisi, että ne lahoisi sitten vaan pystyy. On kirjapainajaa, on jos jonkinnäköistä lahovikaa, on jos jotain kaiken maailman juttuja, niin kuusikoisia. Se on vaan se fakta, että sä sitä metsää hoida, niin kyllä se vaan sit ei se hyvää tee sit. Tietysti varmaan niitä vanhojakin metsiä tarvii suojella ja rauhoitella, että siellä sit pääsee ihmiset tallustelemaan. Sitä mä en ymmärrä, että joku puhuu näistä puupelloista. Tai ymmärrän siinä mielessä, että jotkut ihmiset, ketä istuttaa mettiin, niin ne istuttaa, tulee suora linja, sanotaan, että vaikka 100 metriä olisi neliskanttinen kuvio ja siihen istutetaan vaikka metri välein 100 metriä eteenpäin suora linja ja siitä aina metripäähän seuraava ja siitä tulee vanhaa peltoa, jos on istutettu, niin muutamia kymmeniä sellaisia harvennuksia harventaneena, niin jos tätä joku sellainen mettoomistaja kuuntelee, näinkin pitkään jaksanut kuunnella, niin älkää ikinä menkö istuttaa mihinkään suoraan linjaan niitä taimia. Mättikää niitä aivan miten sattuu sinne metikköön, niin se on tulevaisuudessa miljoona kertaa helpompi harventaa. Siihen kun tehdään ajoura, niin se ei ole 4 metriä, se ei ole 5 metriä, se on todennäköisesti se 6 metriä. Niin siitä ei saa minkäännäköistä järkevää harvennusta jälkeen tekemälläkään, että se pompsahtaa se ajoura aivan järkyttäviin mittoihin ja sen jälkeen sit tulee tietysti se napina, että minkä takia sen tarvii olla se ajoura noin leveä. Mut kun siitä ei vaan mahdu, ainakaan sit tarvitsis melkein se moottorisaha ja nuhvi ottaa sieltä suulista pois. Et nykypäivän koneella sellaista harvennusta ei, mä en henkkohtaisesti itse edes halusta sellaista harvennusta, että siitä ei saa hyvää jälkeä semmoiseen tekemälläkään. Tai hyvän jäljen saa, mutta se ajoura, niin se karkaa niin käsistä, kun ne on samaa kohtaa linjaa istutettu, niin se on kamala tehdä. Ja sitten kun se on ollut, niin no kamala mun mielestä. En tekisi kauhean mielellä. Joo, olisiko siinä taas täsännyt sitten taas melttoomista vähäksi aikaa. Täällä yksi nimeltä mainitsematon henkilö käy kommentoimassa aika kärkkäästi näitä
keskustelut ja tiedän kyllä tyypin, ketä siellä Porista kirjoittelee. Mutta se on ihan hyvä sekin. Joo, mutta hyvää loppukalvea ja kaikille urakoitsijoille, kuskeille toivotaan, että tää tästä vähän alkaisi piristyä. Yes. Moi.